Tervetuloa kanavalle. Ollaan Matilde Daalissa ja täällä on tulossa kesäteatteriesitys ja mulla on täällä ensimmäiset uhrit niin sanotusti. Katsotaanpas mitä tästä tulee. Jatketaan sitten eteenpäin ja sun nimi on Akselis VH. Ja sä esität isää, eikö niin ollut? Joo, ja sit mä oon keskimmäinen niistä pikkupojista. Aha, okei. Sä vaihdat roolia sitten. Joo. Minkälaisin fiiliksin sulla? Onks tää sun ensimmäinen tai... Ei, mä oon valmistunut tuolta Turun Taideakatemialta teatterimuseon ohjaajaksi ja tehnyt niin useamman vuoden tässä Turussa, toiminut vapaalla kentällä näyttelijänä ja ohjannut tässä keväällä yhden jutun tuonne Turkuun. Ja selvä. Täällä. All right. Minkälaiset odotukset sulla on kesästä ja tulevasta kesäteatterista? En mä tiedä, mä luulen, että meillä tulee oikein hauskaa, että aikaisemminkin kesäteatteriprokkiksi tehnyt, että se on semmoista aika kommuunihenkistä yhdessä tekemistä ja yhdessä oloa, että musta tuntuu, että meillä on tää lähtenyt niin kuin hyvin tää yhteisenergia menemään, että sit vaan niin kuin pidetään hauskaa kesällä ja vedetään täysiin, niin sillä pääsee jo hyvin hyvin pitkälle. Okei. Ja vielä tuun Petteriin tässä näin takaisin silmällä, ennen kuin lopetetaan. Tähän tulee myöskin sitten vähän isommat, pidemmät videot lisänä. Onko sulla mitään ajatuksia yleisölle? Ajatuksia yleisölle? No niin. Toivottavasti koette paljon hyviä ja naurahtavia hetkiä ja että tämä klassikko huumori uppo ja me onnistutaan tekemään siitä onnistumaan. Että kaikki naurun purskahdukset ja uploadit, niin se on paras palkkio, mitä tästä voi kuulla saada. Ja tietysti pitää pyytää, että tulkaapa sitten ihmeessä katsomaan. Niin, tulkaa ihmeessä. Me yritetään tehdä mahdollisimman hauska ja meidän oman näköinen versio tästä klassikkopaketista. Selvä. Kiitos teille. Kiitos.